joo, niin. Joo. Jakso 25 ja Musti vähän feilas. Vähän. Silleen kivasti tuossa, kun tuo 24 saatiin pakettiin, Musti hipasi tota koneen virtanappiin, niin sinä piti vähän niinku pelata uudestaan tätä sitten. Kaikeksi onneksi sentään niin. Tuo nauhoitus säilyi, että ei tarvinnut nauhoittaa uudestaan jakso. Joo. Meidän buisille nyt saattaa olla mystisesti vähän eri levelinen kuin mitä se oli silloin ns. Oikeasti, mutta sille nyt ei ole väliä. Miten? Pusle. I cannot pusle. Vittu. Wow. Den pusels perkele. Fucking hateful. Karate quads. Joku karatenelikko? Switcheru. Tiiä, kyllä me varmaan voidaan drainia. Let's drain this bitch. Nom. Tää leveli. I'mma choke a bitch. It hurts so much. Yrittää potkia meitä vyön alle, mutta kun... Ei oo vyötä. Ei oo vyötä, niin ei onnistu. Ja vaikka merimiehiä ollaankin. Do not look at us like that. Ei saa tuijotaan. No käytin pömmikaan draini sitten. Kohta tulee levelin merimieheen. Merihevoselle. Vurstis. Osaako tuota potkittua? Siinähän on nuo linjat. Niin on. Aha, no. Siitä oli helvetin hyötyä. No, koita työntää se vielä eteenpäin. Mitä? Voiko sitä mukaan vieläkin puskea? Tuo perkele. No, I have no fucking idea what I'm doing. Whatever. Mutta eihän siitä päin mihinkään. No ei vittu pääsekö, vaan helvettiin. Ei siitä välistä. Ja sinä jotenkin blokit meidän reitin. Fuck you! Tukkiin siitä sopivasti. Rafael. Rafaelin enkeli siellä. Ei. Resistas, muts. Idol creep. No. Swagger. This is not good at all. What we is no care, because we kill. I'm a joke bitch. Minä kyllä vaihtaisin pois. Täh? Että vaihtaisin idolin pois, koska se on konfuusissa. No minä olen vaihtamassa, jos huomaat. No kun ei sitä koskaan tiedä, mitä sinä maisteri maistattaa siellä. Minä aloitan miehen kentälle. And I'm a drain you dry. Sinä vähän tutkiskelet meitä. Karate hop. Kuole pois. Jei, level 30. Dikkebut, etten sanoisi. Mitä se sanoo? Se sanoo taas jotain hirveän. Minä en jaksa edes lukia. Ei me salin johtajaa mennä vähennetyillä pp:llä otteleen kuitenkaan. Meditite. Vaiha pois. Alkaa idoli. Ei riskeerata sitä psyykkistä iskua sieltä, koska Roselia on part poison. No. Ai, tämän se merimies sinne. Mereilemään. Viimeinen gigadrain siitä. Sillä on vähän niinku sailor uniformu tuo sen lehti. oli hyvä nimi. Ai, au, krittas. Senkin homoseksuaali. Onkohan täällä vielä kouluttaja? Siellä on yksi mies tuolla havaittavissa. Eikö niin, ihan puhuu nelikosta. No, hoidellaanko sekin pois alta? No, otetaan pois. No, katsotaan mitä tulee. Saa nähdä, pitääkö tuo pussi tehdä uudestaan sitten, kun
tullaan taas tähän. Jefferi. Switch doodle. Joo, me ei oikein tehdä sille mitään. That's what I thought. I would say idoli. No. Okei. Dot quad weakness. Yay. Level. Oh, would you look at that? Evolution. We're giving evolutions. Yay. No, tällä sinähän kertaa nopeutit sen. Joo, en jaksanut tällä kertaa odottaa. Staraptor. Close combat, fuck yes. Kyllä, kyllä, kyllä. Pistä double team pois. Okei. Poff. Näin. Tätä. Nyt on sitä fightingia viime meillä tiimissä vähän. Elikkä meidän pitäis... Mulla on kouluttaja siellä. Nainen taistelee! What is this? This is pasta. Tää hetkinen, ootapa nyt. Mä en käy sentterissä vaan ensin. No, vois kyllä olla. Vittu. I hate this gym already. Gym. Vihaan tätä gymiä jo. Ei gym. Vittu kun mä en... mä itken verta ja kyyneliä. Tääkö paustaa vaan oikeestaan? Joo. And Aree back. Swamp. Ja näyttää siltä, että puslet ovat resetoituneet. Kuinka yllättävää. No, sinnekin kuoli se. Mitä asiassa? Nyt mietitäänpäs hetkinen. Elikkä mä saan tuolla hajottua tuosta paskan. Jolloin mä pysin tuonne, joten mä veikkaan, että se pitää tehdä. Ei, no, vittu! Tönk. Woh. Sinne meni yhdet renkaat. Nyt ei passaa hirveesti kiirehtiä. No toisen nyt ei tarvitse tuotakaan, elikkä otapas, minä hajotan tuosta nuo. Bonks. Oi, bonkers, follow me! Otapas, jos mä lähetän tuon tuonne, niin tuokin poksahtaa. And I think... Tökkää se siinä. Joo. Vittu, meni nyt. No. I'm starting to see how this is supposed to go. Elikkä mä tuon hei vaan tuosta tuota, no hetkinen, mä kyllä voisin tuollakin tehdä. Eikö joo, se tuolla pitää tehdä, joo. Eikö niin ole, ihan tuossa on tuolla. I am puzzling. Shut up, woman. Let the man do his puzzle. Nope. What? Eiku, hetkinen, vittu. No, tänne se siihen sivulle. Joo, oota, kun mulla on... Niin, lähtee renkaat pois. Niin lähteekin. I know, but I was just disoriented for seconds, oh fuck sakes. Ootahan. Kysymysmerkki. No, sä tuon, mikä tuossa oikealla on työnnät. Siellä menee jotkut renkaat pois. Ei, se pitäis kai kierrättää tuolta. Tätä muutosta lähtee, jolloin mä voisin tuonne. I think so. Let's see. Tunti pitää jää kasseilemaan. Vittu! Jumaliste! On tehty tämäkin, saatana. Vaikka kyllä. Oh, te pusles. Oikeesti. Kuka keksi salipuslet? Vittu, mä haluan ampua sen Game Freakin työntekijä, joka keksi, että hei, laitetaan pusleja näihin saleihin, niin varmasti lähtee hermot kaikilta. Ihan salettiin lähtee kaikki hermot. Noin. No niin. Fuck yes. Nyt siellä tosta tuo viimeinen pusle. Oh my gosh. Oh no. I don't get it. Meneepä nyt siitä. Boom. Niin just, ja sitten meidän pitää... No niin, tämä päästä... No niin, tietenkin ei päästä. Tästä näin. Otanko me idoli vaan hoitaan tää homma kotiin? Joo, varmaan. Ei ruveta turhaa kikkailemaan. Hello! Olen ihana tavattu sinut. Olen May Leena. Maybe it's Maybelline. Se on May. Maybe it's Maybelline. Hehehehe, oli vitun huono juttu. Joo, mennäänpä nyt vaan.
I take battling seriously. Minäpähän otat. Hujaa! Se on hiton loli. Hattoo! Se on vähän niinku Whitney. No, mutta ei varmasti oo hyväksi noin nuorille henkilöille harrastaa hiton taistelulajeja. Tai ainakaan suuremman luokan lihastreenejä sun muita. Ah, ei ku... Ah. Wow. That could have hurt, veri meni. Pathetic. Look, Hario. Let's just go. It's fighting and steel. Force palm eye. Au. Ouch. Hei, pistä close combat. Okei. Okay. Mä älynyt ensimmäisenä. I don't know. Se olis no, hoidellut sen ihan... Olipas vaikea se oli. Okei, sä voitat. Oli taas tosi vitun vaikea häviö, joo. Puit varmasti tosi helvetin paljon. Koble. Tää on murikka. Niin, mut meillähän on jo murikka. Mä tiedän, mä just itekin ruvin miettimään, mutta tuo... Koble, mikä ei ole mukaan se oikein? Cobblestone. Niin siis... Tää on cobblestone. Se on niinku just, että on... Järkäle. Ei se oo järkäle. Boulder on järkäle, mutta... Cobblestone, se on niinku sitä on tietyn takaupungilla on sitä hiton kiveilystä, semmoista... Laatta. Laattamäärä. Lentää laatta. No vittu, en mä sulle halunnut puhua auesta, me pois. Minkä TM:n se sanoi meille? Joku drain paska. Ah, drain punch, okei. Okay. It is okay. It's, no, Postalta se oli jotain. Kustia vähittää. Juoni. Aha, look at that. Juoni. Look at the juoni on that game. Hei, tarvin apua. All this juonis on my game. Au, mun niskat. Joo, Galaktikki vei mun deksin. Voisin käyttää apuas. Oottelen varastojen eessä. Ole hyvä ja tulkaa. Lololol. Tulisi. Please come. Oh, please come. Joo. Missä on varastot? Se on ylhäällä. Should be centerera first though. Yes. Why not? Because centers is keksitty. It has been invented. Invented. Niin menepäs nyt sinne mikroon kaikki Pokemonit kiltisti. Sinne meni mikro. Niin ne mikron syövät. Varmut, aah! Vittu! Niin varmaan aika brutaalia, kun menet tommosen pikku pallon sisään, niin sillä on mölli ja sitten tätä mikrottaa, niin pst. Joku Vailordi siellä. Pallo on ahdettunut. Joo, tää noin, siellä 2 kilon siikapallossa. this is some random radio shit. Hei, me pääsin ylös, siellä on itemeitä. What's like that? Karkkia. Nom. Musta tuntuu, että siellä on piilotettu karkkikin jossain. Sä voi tehdä noinkin. I knew it. Ja, ei oo tässä. On tullut toisella puolella. Nope. I was wrong! What niin. Is this? Navigaattori, it is voi. Lead time. Lead time. Yes, it was lead time for seconds. Where is... Still time. Ah, here is varehause. Hei Outi, tarvin apua. Galaatikki. Jubdukin elämä alaviva kaupunki. Joo, no tapetapa ne nyt sitten, kun sinä oot niin avuton, et tee vittu osaa mitään, saatana heti. Avuton mies. Saatana naisen apua tarvit. Taisteluun. Häpeä. No, voi vittu, tuplasubaatit. Oikeesti. Joo. Häppä vaan wing them. Wing them dead. Ups. Wingaappas sieltä jotakin. Ups. Mäkin kuoli. Kato leveli. I'm fine with this. Sen tätä kumetrumeilla. Lololololol. Vittu sä oot kyllä oikeesti Lukas turha. Metronomeja käyttelee huviksi. No, sekin on. Kato vaan, niin räjähtää vielä tuosta ja... tappaa meidän idolia. Satana explosion tulee sieltä ja kuolla. Ah, tämä haisee! Pokemonini ovat... Tuon... Kamuja.
synnys. Meidän pitäisi mennä uudet hakemaan päämajasta. Höh, kuka välittää Pokédexistä muutenkaan? Vittu, meillä on kohta kaikki monnit maailmassa. Joo, universumissa. And the Masters of the Universe. No, no niin. Joo. Noitten pastorian on mennyt kaikki. Jee, yeah, jee. Yeah. What's going on here? Why is Team Galactic status good since it's useless Lazarus versus thanks honestly? I am useless without you. You must be helping Rovan with his old mastery now is once on route 32 and visitors. Oh god. Herra pelimasina mies. Älä ole pelkoa. No fear. Älkää olko peloissanne, olen tullut juostessani. Kuulin lapsien meuhkaavan Galaktikin kanssa, kuten kääntyi ulos, tietenkin olette te. Hei, olet siellä omituinen mies Jubis-kaupungista. Hentaisan. Ja sinä vittu laukeat naamalle, niin kuinka törkeää. Oh, olen pahoillani todellakin. Olin todella kärsyyntynyt, kun repivät Pokédexini kahtia. En edes tiedä, miksi puhuin. Minä tekaisin keittiöön. Varokaa galaktikimiehiä. No niin, mitä sulla? Joo, ei ole syytä mitään. Joo, intressit kriminaalit ovat galaktikkeja ja varastavat lasten tavaroita. Voi jumalauta, ovat miniskuuleja miehiä. Pienet munat heillä on. Joo, minä menen tuonne ja tule kanssani. Oh, katsokaamme, mitä varastot pitävät sisällä. Oi et. Siellä oli esine jossakin. Niin oli. Jaa, vai tarvitaan avain. Joo, aha. Lol. Hei, katso avain. Hei. Fly. That is very good. Joo, enpäs oppinut paljon paskaakaan. No eipä sillä mitään väliä. Minäpä menen taas pelaamaan rahani pois. Fly. Mä tosiaan tosiaan mietinkin, kun aloitettiin pelailemaan, että milloinkohan me saadaan tämä fly tässä, mutta... Fly. Lopetan heti. Back. Mm-hmm. Aha. Mm-hmm. Rum. Mm-hmm. Ei defog, kun vitun fly. Idolille. Laitetaanko me Pistään... Ace. Eiku, pistä vingattakin tilalle, kun niillä on sama base poweri, mutta Aerial Ace siinä on se etu, että se ei missaa ikinä. Okei. Okay. Niin siitä voi olla hyötyä joskus. Let's go with that. Me voidaan vaihtaa niiden iskujen paikkaa vaikka niin. Joo. That is good idea. Helpompi juttuja tehdä. Aeroliksi. On muuten sitten, kun tulee defog-aika, niin meidän pitää... Ei sitä nyt flyta. Ykkösiskuna kannata käyttää. No, eikö? No, koska se aina menee se pari vuoroa. No, totta se. No, piompaa. No, siirrä se puikkettakin takaisin, missä se oli. Sehän oli tuossa. Ei ollut. Eikö mukaan? No, ei, näinkö? Se oli siinä. Niin. No, okei. Itkos like that. Okei. Noniin, moro. No, sinä oot turha mies. No, nyt meidän pastoriaa siitä. Mennäkö hakeen tuon esine vielä. Ja, tähden palaan. One piece. Tota noin. Se voi myydä rahaksi. Sitä voitais melkein laittaa jaksopaketointeihin, niin ensi kerralla olemme ehkä jopa pastoriassa. Siellä sitten tehdään juttuja. Jep, mutta ei siinä. Morjens. No moi.